Harto Uimoselle nousta. Hän saakin pallon. Keskitys on vasempaan laitaan ja sieltä Belfieldin toinen keskitys. Ja paikalla on sitten suomalaishyökkääjä. Hän on Raimo Kuuluvainen, jonka oikean jalan veto menee tarkasti maalin tolpan viereen. Ja näin Ilves johtaa tätä kamppailua yhdellä maalilla, kun pelattu on 18,5 minuuttia. Siinä näette, miten Michael Belfield keskittää ja paikalle tunkeutuu tolppaa kohden Raimo Kuuluvainen, laukaisee suoraan. Takoni aavistaa täysin väärin tuossa etutolpalla ja näin tulee kamppailuun nyt sitten varmasti eloa. Näyttää siltä, että Ilves on valinnut tähän kamppailuun aivan oikeana tavana pelata. Keskitys, mutta jatkotilanteessa vasta tulee maali. Se kuitenkin tulee. Platini on paikalla ja näin numerot ovat tasoittuneet 1-1. Varsin pitkään johti Raimo Kuuluvaisen maalilla Ilves, mutta nyt kun runsaat 12 minuuttia toista pelijaksoa, eli 57 minuuttia koko peliaikaa on pelattu, Juventus tasoittaa 1-1. Rossin keskitys, sen vielä Ilves katkaisi, mutta sitten paikalla oli Platini. Saa sekuntiviisari vielä kellossa pyöriä ympäri ennen kuin otteluaika päättyy. Platini. Pavero. Belfieldin käteen osuu pallo. Italialaisten vapaapotku nopeasti. Pavero. Avellinosta täksikaudeksi ostettu puolustaja. Ja sitten Brandelli. Ja paikalla on Platini. Mies, joka 9 kertaa Euroopan mestaruuskilpailuissa heilautti vastustajan maaliverkkoa. Aivan samalta paikalta hän tekee nyt toisen maalinsa. Hieman on tilanteessa myöhässä.